One and two. Okei, good. Kymppi. Siis jumalauti nyt. One more, Vittu one more, 5 one more. pinniä. One more. Nyt sitten. Johonkin noihin. Joo, ei tee se. Tee se nyt vaan. Älä oo tämmönen perkele. Come on. Anna nyt se kolmas, anna vaan hei jätkä. Vittu sä oot meidän ukko, lopeta. Lopeta. Oi! Oi, blöds. Oi. Joret ois kyllä ollut sellaista that, rahaa, how much mitä ei oo that? kyllä How pitkästä much is aikaa that? nähty. What the fuck? I told more. No niin se on vittu tonttu. Se oli siinä. Anna vielä yksi. Otetaan. Okei. Se oli visio. Tää oli visio. Kiitos Zeus. Kiitos. Vittu saatana. Why only Zeus? There is Hades also, brother. You need to say thank you to him also. Hei, thank you whatever. Thank you, brother. 7 ton, ei siinäkään. Oliko se 42 vai 47? Heti saatana! No vittu lentää se sperma saatana! Vittu se lentää saman tien vittu naamalle, mutta tää on joku 10x ponari. Vittu se sperma lentää, vittu vetoja nyt, saatana! No ei juhlita vielä, se on 10x, se on 10x. Lähetään sillä, että ei odoteta liikaa. Ei odoteta liikaa. Jaha, kakkoseen lähtee. Vittu nyt on 20 moukkukin perkelee. Lisäamppareita heti. Ja amppareita, laukkuja, kaikki. Just näin vittu, nussista lehmää. Nyt jumalauta, tämmösiä spinnejä. Ja kasva, kerää, arkuta. Juuri näin. Toista. Kärpästä joka paikkaan, vittu runkutatte siellä niin paljon toisianne kuin voi olla etupaneeli kiinni. Sitä arkkua vaan tauluun. +4 sieltä vittu tauluun ja lisää toi parittelu kiinni tosta. Toi etureppo, hyi saatana, etureppo pitäis saada kiinni. Tohon pitäis saada nyt kärpänen ykköseen. Ykköseen nopee kärpänen arkku. Nopee kärpänen nyt siihen ykköseen. Älä jumala, nyt alkaa tää Kari-Ari Lesporalli. Tää ei oo hyvä, tää ei todellakaan. Tää haisee jo niin doksitiltä, että ei hyvä. Heilu, nyt se tulee. Nyt tulee toi kasikin kiinni. Ensimmäisen kerran kellot soi, mut spinnejä on mennyt hurja määrä jo. On siinä pientä jermulia, mut kun ei tää on hirvetä paskaa tällä hetkellä lisää. Tarvis tulla nyt niitä kiinnityksiä, liimarahalutku. Kellot soi, mut kun se ei auta valitettavasti. Toi pitää saada kiinni kamala ja paska 2 tonnin spinnit. Ei oo meille herkkua, ei riitä, se on pakko arkku saada toi kiinni. Jokainen kärpänen alkaa olla arvokas arska, pääty 3x:llä, ei leivo, eikä se tahana kyllä lennä. Nää ei lämmitä tämmöset spinnit mitenkään. Olen todella pettynyt, lisää täytyy saada, 6 tonnin amppari auta. Toi on pakko saada kärpänenkin paska. Vittu se on paska, saatana! Perkele! Aivan sontaa, ei lämmitä mieltä, ei sitten lämmitä mieltä, ei ainuttakaan. Perkele! No pääasi, että saadaan ainakin voittoa nyt sitten. Pallu 8, Vaager 35. 34. 4,5 kertaa pitää pyöräyttää. Oho. 4,5 kertaa pitää pyöräyttää tää homma ja se on sitten sillä selvä. Ja joo, aloitetaan kimppa. Pallun tasoitus nopeesti vaan. 8 tai 9. Kyllä sä julkis viedä riimeihin. En tiedä. Eihän niitä nyt joka viikko. Pitää jumalauta paljon. On hyvä. Kerta kaikkia. Oho. Oli noin hyvä. Tää on vittu hyvä. Tää ei ikin osu. Niin pitää ostaa suoraan superi, se on varmaan tää. Mä oon osunut monta gambaa tässä ja voittanut. $50 sentin betti, hyvä. Anna vaan tohon vielä. Oi. Anna vielä yksi! Kiitos. Onks toi sticky?
ready. Howdy, brother. Howdy, brother. Sitä se on. Kyllä tää on ihan fine. Sitä se on. Hei, mut tää ei vielä riitä katsoa battleen. Tos pitää saada vähän enemmän. Saaks tässä retriggeriä? Nyt mä... Anna vaan, ammun niitä. Hyvä vittu päättyy! Hei nyt. Oi, tää on hyvä. Ehkä. Vataa fam, vataa. Oho ja, on se vittu. Ai että. Saatana. Tästä ei mun mielestä tullut mitään hyötyä, mä saatiin 4 katteri. Tää on mun mielestä Pragmassa niin tyhmä systeemi, että sä et saa mitään tosta. Ei tuu pohjavoittoa, ei mitään. Ei lisäspinnejä. Sitten se satanen kiinni. Okei, se tuli! Come on! Se on muuten Rofiitilla, perkele! Joo, se on siinä. 7-7 ohjat, ei se haittaa, kun meillä on satanen jo tallessa. Joo, se on siinä. 3,5 euron petti. Mites näyttää alakerta? Ei toi on ihan huonolta näytä. Sen kun pyytää vaan, joo näköjään, vittu. Oho. Ja taas mennään. 5 kuulaa sieltä. Perkele, tässä on vain 2 huonoa kyllä. Noi muuthan nyt on ihan ok. Voitais tehdä uusi kuulaennätys. Come on. 3,5 petillä. Terve. Se on muuten Rofiitille. En tiedä riittää. Ei riittää helposti. Pakko riittää. Ai vittu, tää on kyllä hieno fiilis. 108 kuuloa. Mikä se on pieni? Euro 40. Ja 10 kuulaa lisää. Otetaan. Ai ja tärkeä ykkönen vielä. 119. Ei huono. Ei, toi on aika kova, toi on ihan oikea laita. Sinne vaan ihan vitusti. 8470. Sinne vaan. Joo, anna soittaa. Anna mennä tänne ihan oikeeseen laita. Ei muuta yksikään vielä mennyt. Nyt meni heti ensimmäinen. On se hyvä. Joo, sinne vaan. On se kohta tonni jo kasas. Anna vaan. Sitten tulee tää 100 pallon tauko, tää on tuttua touhua. Meille tulee 19. Noin, hyvä. Ja sinne, on se tonni. Perkelee hieno. Upea hyvää iltaa. Miksiköhän muuten oikeesti pitää siis pienen tauon siinä 100 kuulan kohdalla? Mä en oo ikinä tajunnut. 1200. Tossa Golden Torpedos voi tulla siihen X-Way-kohtaan. 88 testasin just demolla, mutta toi on kyllä raaka. Niin, joo. Joo, se on. Mitäs tässä on Max Wini sitten? Se alkaa körisee. Nyt noita dynamiitteja vaan paljon lisää. Se on niinku, se on se meidän suola. Se on meidän suola. Se me tarvitaan. Okei. On laiva siellä koko ajan vilkkuu. 3X:ssä jo. 3X:ssä jo. 88 vaili. Se on aika hurja määrä kyllä. Kuinkahan monta kertaa pitää saada köräytettyä, että se losahtaa? Kuinkahan monta kertaa pitää ostaa, että se losahtaa? Ilmasillahan niitä on hyvä ottaa, mutta kato 4X:ään nousee jo. Tuo on muuten ihan mielenkiintoista. Nyt alkaa taas ostohousutila päällä.
Ostohousutila 2 spinniä lisää, okei. Ihan hyvä. Arvokkaita spinnejä, ai. Nyt nää pitäis saada toi kerroin. Hui vittu, siellä on Joree. On Joree, kattokaa kun Joree ois tuolla helvetti. Tohon kannattais ottaa vähän äksiä tohon. Äksiä penaaliin, mut kun ei loris, ei löris. 10 pinnasella sä painat siihen kylkeen. On siellä rahaa mekkala. Kunhan meillä 887, kyllä sillä saa ostoja. Kyllähän sillä saa löllykkää. Vittu viisäksessä kukkuluuruu saatana. Mitäs vittua? Kuuleeko Marja-Leena? 110 ja laiva. Ja 120 ja laiva. Joo, on laiva, mutta sit taas puuttuu juttuja. Ei saa läristä on tää narkkipe. Tää vittu vaarallinen laitos on. Tää jumalauta, tää on villiä. Tää on jumalautan villilaitos, hyi helvetti. Mutta käytännössä tää pitäisi aina pelata sitten. Tämähän on vähän niinku semmonen, että sä pelaat tätä ja... Että niinku oksa pois, mutta tässä pitäisi napsahtaa sitten. Se on vähän niinku näin, ja Joree. Ja sit taas mennään, 900. No nää on sit taas Sipulisanteri, eihän tässä ole paljon vaihtoehtoja. Kato mitä peliä me pelataan. Ei tässä niinku, tässähän ei paljon vaihtoehtoja oo. Sähän pelaat tota vastaan, sä teet tonne ton työn ja sen jälkeen sä köräyttelet. Nää on vittu, kato, nää on ihan uusi maailma tämmönen. Täällä sit lotisetaan ihan kunnolla. Täällä ollaan ihan ihan rötinä. Toivotaan, että saadaan mekin tästä nyt paljon rahaa. Me joudutaan tässä osteleen. Halpoja ostoja on kyllä nää lisäjutut. Mutta kun pitäis saada se laiva samaan aikaan ton tähtäimen kanssa. Se on niinku se, mitä me tässä lähdetään niinku hakemaan. Tää on niin upea kerroin. Sitten, hyi helvetti. Joku raja tähän voitais taas kyllä laittaa. Hyi helvetti. 6X jo, kukkuluuru. Mitäs sanotte tosta? 6X, paljon se alkaa maksaa 6X:llä? Ei, 136, okei, jatkuu vaan. Ja hutikuti. Hei, laiva. Sheishe. Alright. Eihän tässä on vaihtoehtoja varmaan. Laivakin on! Osu! Vahinko! Vitun lesbiaani, saatana! Ja 7X, älä jumalauta! On hui, vittu, on hurjaa, kyllä, ei helvetti, on villillä 7X. 7X ihan oikeesti, ei helvetti, ja laiva! Ei vittu, kissan vittu, tää vie kyllä kaiken, tää jumalauta vie kyllä kaiken. On tää raakalaitos. Missä kohtaa tässä pitää lopettaa? Missä tätä pitää päästä? Milloin tää pitää niinku lopettaa? Kertokaa mulle, missä kohtaa tätä ei enää niinku osteta. Saadaan niinku tavallaan uudestaan. Sulla on 7X, eihän tätä kannata enää peruttaa. Tää on niinku ihan niinku käsittämätön peli. Kyllä on vaarallinen laitos. Nyt on laiva siellä, mutta ei niinku kun ymmärrätte, ei helvetti, siellä on kaiken näköistä. Kato kirjaimia ja kaikkea, se on 1500 taas. On tää hullu kyllä. Tähän kannattaa koko ajan vaan ostaa. On petollinen. Ja laiva! Laiva nyt se saatana! Vittu! Perkele! Tää pitäis ajaa maaliin. Ei helvetti, kattokaa näitä veivejä. Kattokaa näitä veivejä. Jumalauta näitä veivejä. Kattokaa veivejä. Ihan vitun sairas peli, ei oo mitään järkeä, on aivan. Lähtee kyllä, menee satana omat ja vittu varastetutkin rahat tähän peliin. Ei jumalauta. Tätähän ei käytännössä pitää tätä maaliin vaan. Maaliin vaan paukuttaa. Nyt ollaan tonnissa, mitä tehdään? Tonni on rahaa. 7 on kerroin, kannattaa muistaa se. Veivit 5, 7 vaili 5 ja 5. Mitä tehdään? Kysymys kuuluu. Lisää. No. Ja ottaa laivan! Vittu. On siinä kari ihan vituksi. Siinä on kaapelin kartsaa ihan jumalaton määrä. 3. Ihan vitun narkimaaniakki, vittu, ihan vitun narkimaan. Ei vittu, tää ei oo
missä kohtaa lopetetaan? Onko 2 tonnia tai jotain? Joku kannattaa ottaa ja uusta. Me hävitään kyllä jossain kohtaa kaikki. Kannattaa muistaa se. Se oikeesti, kun jossain kohtaa tulee nappinaamaa, että se kannattaa muistaa kyllä. Se kannattaa muistaa. Ja osuu vielä, mutta kun ei siellä oo vittu. Kato, 14 Wildiviat. Jumala. Jerppa, morjesta. Vittu. Laiva! Punaisia jotain, mitä siellä sinisiä, vittu sinisiä! Nyt pitäis olla! Ja kotiutus, yes vittu nussistelemään, saatana! Pow! Holy shit! Pow! No ota sitä!